Jedanaest. Yksitoista. Mieseci. Kuukaudet. Siječanj. Tammikuu. Veljača. Helmikuu. Ožujak. Maaliskuu. Travanj. Huhtikuu. Svibanj. Toukokuu. Lipanj. Kesäkuu. To je šest mjeseci. Nämä ovat kuusi kuukautta. Siječanj, veljača, ožujak. Tammikuu, helmikuu, maaliskuu. Travanj, svibanj i lipanj. Huhtikuu, toukokuu, kesäkuu. Srpanj. Heinäkuu. Kolovoz. Elokuu. Rujan. Syyskuu. Listopad. Lokakuu. Studeni. Marraskuu. Prosinac. Joulukuu. To je također šest mjeseci. Nämä ovat myös kuusi kuukautta. Srpanj, kolovoz, rujan. Heinäkuu, elokuu, syyskuu. Listopad, studeni i prosinac. Lokakuu, marraskuu, joulukuu.